Sehän on oikein hyvää päivää. Tästä lähtee oikein lämpöisen hellepäivän viimeinen kaato. Niin tässä oli tosiaan sama päivä, millä käytiin kaatamassa se, tai kiipeilemässä se 1000 kiipeily, Akujärven 1000 kiipeilykaato, mennä senaattiin ihan sakaisin. Ja sehän oli tuossa toisen tontin puolella, ja sieltä vielä sitten kun saatiin se pötkölleen siitä, niin sitten hypättiin tänne ajan toiselle puolelle ja käytiin täältä sitten kaatamassa tämmönen kohtalaisen iso kuusipuu. Ja tämä puu oli kallellaan nyt sitten yllätys tuonne kaatosuuntaan vasten. Niitä ei ihan hillittömän paljon niitä puita oo, mitkä ois jo mukavasti menollaan sinne suuntaan, sinne ainoaseen kaatosuuntaan, missä tilaa on. Vaan yleensä se on kyllä joku Murphyn laki, että ne on kallellaan niin kuin takakaltevia ne puut, ja niin kuin tämäkin nyt sitten oli. Ja tunkille tonne ei oikein, tuo on semmonen tosi pehmeä, ja sitten se vielä viettää tuo penkka tonne alaspäin, niin sieltä on tosi hankala tuolta alamäen puolelta tunkilla työntää. Ja kaiken lisäksi tämähän on kohtalaisen iso tämä puu, niin silloin se tunkin työntövoima ei ole ihan niin hyvä näissä isoissa puissa kuin sitten niissä pienissä puissa. Mutta siellä on nyt sitten otettu tuolta yhdestä kannosta niin taljavetoa. Ja kyllähän se aika hankalampi on sitten saada tossakin on oksastoa ihan kohtalaisen paljon, mutta kyllä ne sakset sinne puuhun saatiin. Ja siellä on sitten tosiaan taljaveto tuolta kannosta ja sitten useampi kiila siellä, millä saadaan pakotettua tätä puuta pystyyn. Ja ensimmäisenähän siinä on tietysti, mitä minä olen sanonut, ensimmäisenä pitää saada tämä puu pystyyn, koska se on nyt se takakalteva, niin sinne saattaa kiilaa hakata aika paljon, että se nousee edes pystyyn. Ja sitten kun se puu on pystyssä, niin sitten sitä pitäisi vielä jatkaa sitä hommaa niin paljon, että se saadaan kaatumaan sinne kaatoloven suuntaan. Joo, siinä on yksi tuommoinen pitempi kiila, siinä on tuo pienempi tuo kulma, niin siihen saapii vähän enemmän voimaa. Ja sitten 2 pienempää. Eli nyt näkyy jo, että nuo tavalliset kiilat on käytännössä jo uponneet lähestulkoon kokonaan, ja puu ei ole vielä lähellekään pystyasentoa. Siellähän tosiaan on tuo veto nyt sitten vielä pakottamassa sitä, että ei ainakaan se lähde tänne vastasuuntaan. Kaatosahana on 572 XP, eli olikohan tää nyt 73-kuutioinen tuo kone, vai 72-kuutioinen. Ja siinä on tuo 24-tuumainen laippa, ja se justiinsa nippanappa ylti mitä se nyt tekee? Nyt se ottaa jo pois sitä kiilaa. Niin, siinä kävi nyt sillä tavalla, että sinnehän pitää saada lisää. Eli toinen pikkukiila, tai tuommoinen tavallinen kiila tonne ison kiilan sylliin, niin saadaan sitten sinne vielä enemmän sitä kallistusta. Joo, eli just nippanappa ylti tuo 24 laippa, niin siitä voi sitten miettiä, että mitenkä paksu se puu on. Ja useastihan se ei näissä videoissa sitten aina välity ihan se paksuus taikka pituus taikka kaltevuus, mikä se todellisuudessa siellä maastossa on. Mutta aika kivastihan se sinne nyt tuntuu lähtevän. Saattaa nähdä, tai saas nähdä, että onko sillä ukolla mitenkä kova hiki jo päällä. Se on kuitenkin 30 astetta, nyt lähti muuten 1 kiilo sieltä alta pois. 30 astetta lämmintä vielä tuolle illan kahussakkiin. Niin se on aika hikistä hommaa. Mutta kyllä se sinne lähtee, ja otetaanhan äänimaailma sinne maastoon ja kuunnellaan, kuuluuko tämmöisestä naukaisu tämmöisestä kuusipuusta. Sellainen. Oliko kovaa jääni? Se on kun se on vähän se on tonne takakalteva, niin sitä ei uskalla ihan niin pienellä pitopuulla aina ottaa. Hissun kissu. Ja pitikö tää nyt vetää sitä pätkiksi? Mielellään joo. 30. Joo, se pitkänen pätkä. Joo. Sehän on sitten selvä.
sehän on selvä joo. Eli ei muuta kuin kaasupohjaan ja kiekkoa sahaamaan. Ja näissä on tämmöisillä keleillä, kun on nyt tuo 30 astettakin lämpöä, ja jos oikein mukavasti vielä paistaa helottaa siihen keskelle pihaa, niin onhan ne, kyllä ne on vahvoja koneita ja ne on suunniteltu siihen, että ne kestää kovissa lämpötiloissa työskentelyä, mutta yleensä on ottanut tällaiset puut sitten niin sanotusti 2 sahan taktiikalla. Eli kun sahataan oikein tuolleen kunnolla kiekkoa, eli täydellä kaasulla huuatetaan konetta, niin sitten on ollut yleensä toinen kone siinä niin kuin mukana. Eli nyt kun se oikeasti kuumenee, niin sitten annetaan sen ensimmäisen koneen jäähtyä siinä ja sahataan toisella sahalla. Ja sitten kun sekin alkaa taas olemaan ihan kohtalaisen lämpöisenä, niin vaihdetaan taas siihen ensimmäiseen sahaan. Ja tätä jatketaan sitten niin pitkään, kun se puu on sitten tehty. Eli tavallaan niin kuin sahat on käynnissä koko ajan. Ja en tiedä, minusta joskus oli puhetta, että ehkä pahin temppu tulle tai kovin kohtelu tulle sahalle on näissä kuumissa olosuhteissa, kun se ihan hehkuvaksi sahataan ja sen jälkeen sammutetaan. Niin se lämpölaajeneminen tai se viileneminen on niin nopeaa. Eli sen kannattaisi ehkä antaa olla käynnissä ja sillä tavalla minä olen tehnyt ja kyllähän nuo onkohan tääkin nyt jo, onko se 5 vai 6 vuotta vanha tää 572. Taitaa olla, on se ainakin sen 5 vuotta kyllä ollut ja onko se jo 6? En muista, aika menee niin nopeaa, että ei aina muista noita vuosilukuja, että milloin mikäkin on tullut. Ja tää on ollut kyllä, täytyy nyt taas puuta koputtaa, eli maalaamatonta puuta, eli pääkoppaa, että tässä ei ole ollut minkäännäköisiä vikoja tässä sahassa. Se on ollut hillittömän hyvä kone. Minä olen tykännyt siitä. Se 20 laipalla, 24, ne on ne yleiset, mitä on tullut kokeiltua. Ja tämä puu, en lähtenyt tähän nyt sitten sitä toista sahaa hakemaan, vaan ajattelin, että nyt vejetään tällä yhdellä konnella tämä puu. Ja kyllähän tuo pitkä laippa siihen sitten vähän oman mausteensa tuohon sahan käsittelyyn tuo. Siinä on tietysti se hyvä puoli, että ulottuvuushan tässä nyt sitten kasvaa. Ja tavallaan itse konetta pystyy pitämään niin kuin lähempänä ja sitten sillä yltää sahata eteenpäin. Mutta haittapuolihan siinä on sitten tietenkin se paino. Ja jos nyt ajattelee, että tuohon laitetaan vaikka 550 husku sillä 15 laipalla, tai sitten tämä 572 tuolla 20 laipalla, niin kyllähän siinä melkein tuplapaino on sitten niihin 2 sahan välillä. Toki kyllähän se vähän haukkaa toisella tavalla tollanen jos siinä on, olisikohan siinä nyt 1,3 vai 1,4 kilowattia enemmän tehoa, niin kyllähän se jossain sitten näkyy. Et jos nyt oikein kuumissa olosuhteissa pitkää päivää tekee, niin aika nopeaan tulee valkattua sitten vähän se pienempi saha, kun se vähän se isompi saha. Ihan sen takia, että se kestävyys sillä sahamiehellä, niin se nousee sitten aika huivasti. Mutta kuten kuvasta näkyy, niin puupätkintä on edennyt tänne lattovaiheeseen jo ja samalla koneellahan tuo menee. Ja on siinä se, että kun tämmöisen pitkän päivänkin tässä tekee, että koko päivän on tuolla touhunut jaloillaan ja muuta, niin kyllä nuo lihaksisto alkaa aina pikkuhiljaa sitten väsymään. Ja sen huomaa, että tekee välillä mieli tätä pätkintääkin tehdä jopa sillä tavalla, että menee ihan niin kuin polvilleen tuohon taikka kyykkyyn aina tuohon katkaisun ajaksi. Ja nyt tässä tällaisella pitempi laippasella sahalla, niin käytännössä ei joudu pikkasen ottaa jalkakulmaa isommaksi, niin ei joudu koukistamaan selkää oikeastaan ensinkään. Se tulee tuolla kivasti. Kohan nyt ei töki sitä ketjua ja laippaa sinne maahan. Sehän siinä aina pelkona on. Näissä puissa, tällaisissa kohteissa, missä kaavetaan vain yksi puu, niin käytännössä sitä on aika mahdoton saada minkään pukkien päälle, vaan se on silloin maata vasten. Kuusessa on se hyvä puoli, että oksastoa on niin kamalasti, että se yleensä aina pikkusen jääpi sieltä tyvestä lähtien niin kuin ilmaan. Ja sitten jos se tehdään sillä tavalla, että sieltä tyvestä aloitetaan se pätkintä ja sitä mukaan naksitaan niitä oksia pois, niin se puu on ainakin vähäsen
ilmassa. Ja niinhän se nyt tässäkin näkyy, että se onneksi ihan maata vasten on. Mutta aika monesti mänty ja koivu, niin ne hulahtaa kyllä aika mukavasti sinne maan pintaan ja sitten se pätkiminen onkin vähän hankalampaa. Tai ainakin sinne joutuu sitten aika paljon enemmän keskittymään, että sitä ketjua ei sinne hiekkamaahan työn. Noin, se ei ole kyllä enää monesta pätkästä kiinni tämän puun teko. Ja tämä oli sitten tämän päivän tosiaan se viimeinen puu. Ja sieltä se hyvin näkyy. On siinä melkoinen sotku. Tää jäi sitten loppusiivous asiakkaalle itselleen. Mites sielläkaan? Jaa, onko vielä bensiiniä jäljellä? Onhan siellä vielä bensaa jäljellä. Tuossa mikä meni kanto nyt, niin siitä otettiin tuo veto. Ei vaan hetkinen, oliko se olikin tämä kanto, mistä se tuli se veto? Joo, siitä tuli vetopiste, eli aika läheltä loppujen lopuksi oli tuo veto sitten tätä kaadettavaa puuta. Ai, siellä ottaa sahajätkää pillimehut, siellä on asiakas tuonut 3 kappaletta pillimehuja. Ja kyllähän se semmonen homma on, että ei oikein päiväaikaa edes pysty sitten niin paljon juomaan, että he alkaa, jos sitä, tai pystyyhän sitä juomaan, mutta se, että se joutuu sitten, se ei niin kuin imeydy ihan kaikki. Sitä joutuu pissillä käymään ja mahassa sitten hölskyvää, mutta pitää koettaa juua paljon ja ennen kaikkea se tankkaaminen, kun tietää, että on tulossa kuuma päivä, 30 astetta lämmintä, joudutaan tekemään kohtalaisen monta tuntia siellä töitä, niin se semmoinen niin kuin ennakkotankkaus ja sitten se tankkaus siihen päälle, niin ne on se, mikä sen homman sitten pelastaa. Ja jos on hyvin nauttinut nestettä, syönyt hyvin, niin kyllä sitä sitten kestää vähän pienemmälläkin nesteellä sen päivän. Kunhan ei unohda sitten sitä jälkihoitoa sitten siihen nestehukkaan. Mutta sieltäpä se on nyt lyhennetty kantokin, ei paljon jää siihen kantova. Ja video alkaa olemaan lopussa. Minä kiittelen kovasti tämän katselemisesta. Pistäkää ihmeessä sitä kanavaa tilaukseen. Kommenttia tulemaan, kysymyksiä, kuulumisia, säitä, ihan mitä vaan. Niin Akujelppi vastaa ihan mitä vaan. Kahtokee ihmeessä video loppuun asti, sieltä tulee vielä höpötyksiä, kuulumisia sieltä maastosta. Ja me palataan asiaan sitten muutaman päivän päästä tältä studion lauteelta. Se on kiitoksia, näkemisiin. Ai. Kyllä se on nyt siinä. Huhhuh. Tälle iltaviileelle. 30 asteen iltaviile. On se hitto, kun ei viilene edes illaksi nää hommat. Ei auta vaikka tekis yöllä. No kun 23 on yölläkin lämmin. Otetaan vähän pillimehua. Yksi tuttu sanoi, että tappajat juo pillimehua. Ai joo. Niin kai minä sitten oon. Perusteli jollain lailla. Nähtiin. Kovat jätkät vissiin juo pillimehua, tappajat juo. Kylläpä maistuu hyvää. Niin vaikka on lämmin. Ei haittaa. Tää menee saman tien hauiksi. Niin varmasti. Ai että pitää ottaa kyllä toi. Nää oli nyt niin makoisia, että Juo vaan kaikki, kun on niin pieni. ai. E-vitamiinia näissä on hyvin. Yhtään mitään. Ei kun E-vitamiinia. Niin. E100, E330, E300, E163. Niin. Eikö se jotain vitamiinia? En miettiä mitä ne on. Säilöntäaineita ja lisää aineita, mutta itelle kun uskottelee, että siinä on E-vitamiinia paljon.
Nyt se on lähettävä laittamaan pihasauna tulille. Ei näitä paskoja muuten saa pestyä kohta.